täällä Day Pet Shop. Ja siis tänään me askarrellaan takki Petseille. Ja kuten huomaatte, mulla on jo takki päällä. Ihanan lämmin. No joo, mutta mennään asiaan. Eli sä tarvitset tähän venyvää ja ohutta fleeceä. Kuten mulla on näin ohutta, niin sitten myös venyvää. Sori, meidän kissa meni tuossa. Mutta niin, nyt otetaan tämä takki pois täältä Petsiltä. Ja mä nyt häivyn tästä. Eli sä otit, mä otin nyt tän takin pois. Ja sit saatat tätä näin. Tätä fleeceä. Niin. Elikkä mä otan nyt nää eka pois. Tai siis mä tarvin tätä takkia. Niin. Ensin otetaan fleeceistä tälleen pala. Toi pitää tuossa tollessa. Mutta näin. Ja näin. Taitasit sit sen fleecin tällä tavalla. Ja mä nyt otan tästä tälleen. Ja noin. Mä laitan sen tohon. Tohon noin. Mä vähän pienennän tätä. Tollanen riittää, tollanen pala. Ja sitten leikataan toi tosta pois. Oho, sorry. Näin. Nyt siinä on tuo pala. Ja odottakaa. Sakset. Toi on tosta kohdasta liian iso, joten katsotaan, että päät menee yhteen. Näin. Ja leikataan tuosta alhaalta vähän. Noin, nyt se on tollanen. Ja sitten sun pitää leikata siihen kaulan kohta. Eli mä nyt teen tämän kaulan tohon. Näin, tossa on kaula. Sitten odottakas. No ihan sama, en mä laittanut pois. Sitten mä katon tästä mallia. Tälleen aukasen tän. Toi kohta meni vähän pilalle. Näin. Nämä tuli vähän erilaiset nämä kaulan kohdat, mutta se ei haittaa yhtään mitään. Sitten leikkaat näistä päistä. Näin. Nyt se näyttää tältä. Se on vähän isompi kuin tuo toinen. Tuolla laiselta se nyt näyttää mulle. Mutta tätä mä vielä leikkaan tästä.
Mutta noin tonne. Ja sitten kun sä oot leikannut siitä kohdasta, sä vieläkin taitat nämä. Ja leikkaat täältä. Näin. Nyt se näyttää tältä. Sitten sun pitää taittaa nää, että nää menee vastakkain. Tällä tavalla. Ja tehdä reiät tänne näihin. Sillä ne on ne käden reiät. Noin. Ja toinen. Sitten kun sä oot tehnyt ne reiät, ne näyttää tältä. Tämä. Ja sitten kun sä koitat sitä petsille, se näyttää tältä. Mulla on tonne vähän isompi reikä kuin tonne, mutta tätä voi ihan hyvin pitää petseillä. Joten tässä tämä askarteluvideo oli. Ja jos haluat, tähän voi lisätä koristeita. Tai jos ei pysy, niin tänne vaikka sinitarraa tai jotain. Mutta niin. Ja siis me kerrotaan vielä loppujutut. Niin. Elikkä nyt siis kerrotaan sillä tavalla, että jos haluatte mitä askartelen seuraavalla kerralla, niin laittakaa ne kommentteihin, mitä haluaisitte, että askartelen seuraavalla kerralla. Niin. Ja valitsen sitten niistä yhden ja teen sitten siitä videon, kun askartelen sen. Nyt se olisi. Moi moi! Jee!